Mä luulen, että työn muuttumisen myötä niin kun se ei ole enää ihmisellä unelma-ammatta. Ja ei ole semmoista, niin kun, että halu, tai tietysti on ihmisiä, jotka aina haluaa lääkäriksi, tai semmoisiin niin kun oikeisiin ammatteihin. Mut kun enemmän tulee tämmöisiä niin kun projektivetoisia töitä, missä ei enää niin kun tiedetä, että mitä ihmiset tekee, niin se on vaan niin kuin, että ihmiset alkaa keskittyä enemmän ja enemmän siihen omaan osaamiseen. Sama, mähän teen ruokahommia. Niin. Niin kuin sekä kirjoja että pastaa, mutta myös kaikkea ihan muuta. Joo. Ihmiset uskaltaa heittäytyä ihan eri tavalla nyt, että voisi ajatella, että omat vanhemmat esimerkiksi on mennyt yhteen työpaikkaan ja lähtenyt sieltä sitten eläkkeelle. Niin harvapa niin kuin omasta kaveripiiristä on semmoisessa tilanteessa, että menee yhteen paikkaan ja lähtee sieltä eläkkeelle. Mutta se on aika paljon palkitsevampaa tehdä tätä, mitä tällä hetkellä. Totta kai niin kuin riskit on suuremmat, mutta toisaalta sen takia myös se palkinto on suurempi. Ja sitten just se, että ei ihminen olisi mitään, jos ei se epäonnistu, oli kyse urheilusta tai oli kyse töistä tai muista. Että ei kaikessa voi olla hyvä ja aina ei voi olla hyvä päivä. Niitä tulee väkisinkin nyt huonoja päiviä. Enkä mä usko, että se on enää se tahtotilakka, että mennään johonkin töihin ja jäädään sieltä eläkkeelle. Se on, niin kuin ajat on muuttunut niin paljon, että se ei ole enää se. Ehkä se on nykyään, että työstä pitää nauttia. Ennen se oli vaan se, että työ oli tavallaan se. Sillä mahdollistettiin elämä. Ja perheelle elanto ja mitä kaikkea tällaista. Nykyään se on ihan ok, että nauttii siitä, mitä tekee. Ja sitten voi lähteä etsimään sitä, mistä nauttii. Se on ihan, en mä sano, että se on oikein tai väärin, mutta se on mahdollista näköjään. Kyllä.